Tervetuloa jälleen kerran luomaan katsaus suomalaisen todellisuuden silotellun pinnan alle. Minä olen Dieter Raaf Böög ja tämä on Kolhittu suomalainen. Tervetuloa myös vieraakseni Suomen Pro-feministiliiton toiminnanjohtaja Jan-Erik Lapanen. Kiitoksia vaan. Sinä olet, Jan-Erik, hiljattain julkaissut kirjan nimeltä Häpeän olla mies. Tässä kirjassa sinä melko kovinkin sanoin arvostelet suomalaista yhteiskuntaa naisvihamieliseksi. Täällä takakannessa toteat muun muassa seuraavaa. Patriarkaatin alistava ja elämänvastainen voima ulottaa sormensa yhteiskuntamme jokaiseen sopukkaan. On korkea aika havahtua ja aloittaa tarvittava muutos. Minkälaista muutosta yhteiskuntamme sinun mielestäsi kaipaa? Kyse on totaalisesta muutoksesta. Muutoksesta, joka läpäisee yhteiskunnan aina lastenhoidosta maanpuolustukseen. Puhutko nyt naisten asemasta armeijassa? En pelkästään siitä, vaan koko tästä kuvastosta, jota ikään kuin armeijakin viljelee vuotuisissa paraateissa, jossa siellähän on esimerkiksi tällaisia fallisesti muotoiltuja ohjuksia, ikään kuin voiman symboleina. Tämähän on klassinen patriarkaatin naista alistava juoni. Aivan. Tykkien ja tankkien pitkät piiput, kiväärien pistimet, jotka edustaa tällaista uhmakasta ja tunkeutuvaa fallosta. Kaikki nämä on feminismin näkökulmasta vähätteleviä ja loukkaavia. Sinun mielestäsi tälle kaikelle olisi olemassa jokin toinenkin vaihtoehto? No ei nyt ole olemassa mitään järkevää syytä, paitsi tietysti valtaa pitävien miesten ahdasmielisyys. Etteikö näitä aseita nyt olisi voitu muotoilla muistuttamaan naisten lisääntymiselimiä. Tämä pätee tietysti ihan arkisempiinkin esineisiin, kuten kyniin, sikareihin, savupiippuihin ja tamponeihin. Nämä olisi varmaan naisen suunnittelemina niin aika erinäköisiä ja toteuttaisi ihan eri merkityksiä meidän yhteiskunnassa. Epäilemättä. Sinä kirjoitat myös, että yhteiskunnassamme pojat kasvatetaan tieten tahtoen aggressiivisiksi. Ehdottomasti. Meillä esimerkiksi on 3-vuotias poika, valitettavasti. Siis oltaisiin tietenkin toivottu tyttöä, mutta me on lähdetty hänen kasvatuksessaan siitä, että kaikki aggressio on kielletty. Että jos meidän poika osoittaa vähäisintäkään oiretta tällaista heteronormatiivisesta aggressiosta, niin me puetaan hänet välittömästi mekkoon ja pakotetaan leikkimään nukeilla parin päivän ajan tauotta. Oha. Minkälaisia hedelmiä olet tämän kasvatuksen nähnyt tuottavan? No ihan loistavia, että esimerkiksi viime viikolla puistossa niin sellainen meidän poika on vähän isompi tyttö, ihana reipas tyttö, niin se tönästää meidän jätkän kiipeilytelinettä vasten. Ja sen sijaan, että meidän poika olisi vihastunut, niin hän jäi siihen hiekalle makaamaan. Puoleksi tunniksi. Niin, sinä mainitsit aikaisemmin, että lastenlääkärit ovat todenneet poikanne olevan vakavasti masentunut. Kyllä. Että oli ihanaa kuulla se ihan ammattilaisen suusta, että masennushan on femiinireaktio ja siksi täysin luonnollinen. Eli kyllä pojatkin oppii. Aivan. Sinun vaimosi on käsitetaiteilija Anni Aurinko Lapanen. Olet ottanut hänen sukunimensä. Häntähän pidetään yhtenä maamme johtavista kovan linjan feministeistä. Hän on pamfletissaan vaatinut muun muassa miesten sulkemista pois työelämästä ja politiikasta. Hän myös kirjoittaa nettiin blogia, jossa hän kuvailee teidän perhe-elämäänne välillä avaten intiimejäkin yksityiskohtia. Mikäli sallit, lukisin pienen otteen tuosta hänen blogistaan. Ilman muuta. Hauska kuulla. Tämä on viime viikolta tämä ote. Hän kirjoittaa näin. Mieheni Jan-Erik sai eilen aamulla täysimittaisen erektion. Koin sen luonnollisesti uhkaavana ja loukkaavana. Puhuimme asiasta ja hän lupasi aloittaa hormonihoidot, jotka vähentävät inhoittavan testosteronin tuotantoa hänen inhoittavassa vartalossaan. Harkitsen myös hänen viemistään kuohittavaksi, sitten kun olen päättänyt, haluanko hänen kanssaan vielä lisää lapsia. Iltapäivällä toruin häntä vielä kaikista miesten tekemistä rikoksista,
viimeisten vuosituhansien aikana. Hän tuntui ymmärtävän asian ja istui ihan hiljaa keittiön lattialla iltaan asti. Niin, toi on tuommoista tyypillistä naisen ajattelua, jota meidän miesten on omassa rajoittuneisuudessamme niin hirveän vaikea ymmärtää. Sinä kirjoitat kirjassasi myös miesten välisestä homoseksuaalisuudesta ja siitä, kuinka se uhkaa feminismin lopullista voittoa. Aivan. Homoseksuaalisuushan vaikuttaisi näin äkkiseltään feminismin näkökulmasta myönteiseltä asialta, koska näinhän miehet ei ikään kuin käyttäisi enää naisia oman sairaan seksuaalisuutensa projektiopintana. Mutta olet kuitenkin sitä mieltä, että tähän sisältyy vielä suurempi vaara. Kyllä vaan. Nimittäin jos kaksi miestä pääsee harjoittamaan seksuaalisuuttaan ilman naisen valvovaa silmää, niin on todennäköistä, että se alkaa uusintaa näitä patriarkaatin valtarakenteita ja muuttuu väkivaltaiseksi ja tuhoavaksi. Kerroit, että juuri tämän vaaran välttämiseksi olette yhdessä vaimosi kanssa sopineet, että sinulla ei ole lainkaan miespuolisia ystäviä. Anni Aurinko on mun elämässä ihan mittaamattoman tärkeä ihminen. Että hän on todella osoittanut mulle, mikä vastuu mulla on miehenä katkaista tämä vuosituhansia kestänyt naisen alistamisen kierre. Niinpä. Onnea vaan sinulle siihen tehtävään. Kiitos. Siinä kaikki tällä kertaa. Tervetuloa kanavalle jälleen ensi viikolla. Silloin vieraanani on äitini, jonka kanssa keskustelemme lapsuudestani ja siitä, mikä siellä meni pieleen. Siihen asti hyvää yötä.